Moikka! Tällaisena sateisena päivänä niin ajattelin näyttää teille muutaman vaihtoehdon siitä, että miten näitä kampatopseja oikein voikaan kehrätä. Aika paljon on vaihtoehtoja ja sitten on tullut paljon kysymyksiä ihan sillä tavalla aloittelijoiltakin, jotka ei ole aikaisemmin kampatopsien kanssa ollut tekemisissä, että miten niitä kannattaisi kehrätä. Niin katsellaan. Mä otin tähän muutamaa erilaista kuitua. Tää tässä on islanninlammasta. Tämmönen värisekoitus, värijäämätön, oikein hauska. Sitten on tämmönen merinovillan ja silkin sekoitus. Tää on tähtitaivas nimeltään tuolla mun verkkokaupassa. Sitten on yksi tämmönen uusimmista sekoituksista, niin tää on nimeltään Irti arjesta. Siinä on aika makeita tommosia aniliininpunaisia, pinksahtavia, vähän vihertäviä, mustia, harmahtavia värisegmenttejä. Ja sitten on vielä tämmönen Space Duet, eli pätkävärjätty topsi, missä sitten värit vaihtuu tuossa matkan varrella. Siinä on niinku jonkin mittainen raportti. Tässä se on niinku tämmönen puolisen metriä venyttämätöntä topsia. Tää antaa myös paljon hauskoja mahdollisuuksia. Aloitetaan tuolla islanninlampaalla ja jutskaillaan vähän siitä, että miten tätä topsia kannattaa lähestyä. Eli yksi tapa kehrätä tämmöisestä kammatusta villatopsista on katkaista tommonen noin puolisen metriä tai vähän vajaa pätkä. Ja sehän kannattaa katkaista vetämällä niin saksia. Saksia ei käytetä koskaan näissä hommissa, vaan vedetään niin, että katsotaan, että siinä topsissa ei ole yhtään kierrettä, vaan se on niin kuin näin. Niin sit saa ihan nätisti vaan nyhtäsemällä sen pätkän irti. Ja yksi tapa sitten ainakin alkuun kannattaa kokeilla niin, että jakaa tämän topsin keskeltä kahtia ja taas keskeltä kahtia ja vielä kerran keskeltä kahtia. Niin näitä on sitten helpompi kehrätä näitä pätkiä, kun se on jaettu vähän kaposemmiksi osasiksi. Ja tässä kun näitä jakaa ja on tämmöinen monivärinen topsi, niin sit siinä tietysti voi miettiä, että jos haluaa, niin yrittää vähän erotella värejä. Saa sitäkin kautta elävyyttä sit siihen valmiiseen säikeeseen. Näin. Ja sitten, jos on oikein pitkää kuitua ja haluaa kehrätä aika ohutta säijettä, niin pikkasen kannattaa esivalmistella, eli venytellä niitä kuituja vähän toisistaan irti, tunnustellen niin, että se kuidut jää kuitenkin, kuitujen päät jää vähän niin kuin limittäin. Toi pikkasen venytellä ja valmistella. Noin. Ja sitten jos tämä olisi oikein pitkä tämä meidän kehruu osanen, niin sitten kannattaisi tehdä tämmöinen pieni hentonen linnunpesä. Ja tästä on sitten helppo alkaa kehräämään. Islanninlampaat. Siinä sitten on toinen tapa, millä saa värejä kivasti niin kuin siihen säikeelle, jos haluaa, että ne raidottuu eikä sekoitu keskenään, niin ottaa tästä topsin päästä semmoisen
10 senttiä, tämmöisen pikkupätkän, pikkasen levittelee sitä topsia ja kääräsee sen tuohon etusormen päälle. Tämä on niin sanottua taitteelta kehräämistä. Ja sitten täältä aloittaa. Ja tästä sitten etusormen päältä lähtee kehräämään. Tämä on yksi tapa. Katsotaan nämä kaikki sitten vielä tuossa rukilla. Ja sitten otetaan tästäkin tuohon irti arjesta kuidusta niin kanssa pätkä tuohon taitteelle jo valmiiksi, niin siitä pääsee sitten näkemään, miten nuo värit asettuu. Tämä irti arjesta on kyllä semmoinen väriyhdistelmä, että mua tämä ainakin houkuttaa tosi paljon tehdä niin, että mä laitan puolet tästä pätkästä, vähän erottelen noita värejä, näin. Ja sitten toisen puolen, niin mä ajattelin, että mä kehräisin tästä suoraan. Tää on nyt noin puolikas tuosta topsista, eli puoliksi halkastu. Niin tän mä vähän esivalmistelen, venyttelen näitä kuituja taas irti toisistaan hellävaraisesti. Sillä sen tuntee kyllä sormissa, kun ne kuidut lähtee liukumaan. Esivalmistelu on tosi tärkeää monessakin työssä, mutta kehräämisessä, jos haluaa hakee semmoista mahdollisimman tasasta kädenjälkeä, niin esivalmistelut. Noin, jaetaan vielä tääkin tästä osasiksi. Ihana kun ulkona sataa ja linnut laulaa ja minä tyttö se kohta vaan kehrään. Eli ne on se yksi pari. Sitten tää tähtitaivas. Tässähän on kammattu paljon ohuita väriosioita tähän topsiin. Ja näiden värien niin kuin erotteleminen toisistaan menee jo hirmu hankalaksi. Melkein tarvitsisi pinsettejä ja valtavan pitkän pinnan. Niin tämän kanssa mä tekisin niin, että mä joko kehräisin taitteelta, jos mä haluaisin, että ne värit kuitenkin niin kuin lähtee toisistaan pikkasen eroon, että siihen tulisi semmoista selkeitä väriosioita, tai niin selkeitä kuin tästä nyt saa, mutta että tämähän on kyllä niin kuin tarkoitettu hyvin pitkälti kehrättäväksi niin, että nämä värit sekoittuu siinä säikeellä toisiinsa. Ja silkkiähän tässä on aika paljon, että kaikki toi valkoinen, niin sitä tulee kyllä joka kohtaan nätisti sit siihen säikeeseenkin. Mutta kurkataan toikin vielä sitten, että jos tehtäisiin siitäkin taitteella sitten pätkä ja katsotaan miten se lähtee siitä asettumaan. Sitten on vielä tämä space-työ eli pätkävärjätty, niin tästä voi lähestyä semmoisella ajatuksella joko niin, että kehrää tästä suoraan jakamatta, halkomatta mitenkään ja sitten kertaa ketjukertauksella. Niin silloin saa ne värit pysymään toisistaan erillään hyvin. Jos ei halua semmoista kolmisäikeistä, vaan haluaa tehdä vaan perus kaksisäikeisen, niin sittenhän tämä kannattaa halkaista kahtia tämä topsi. Ja näin. Ja sitten miettiä, että
haluuko, että ne värit osuu mahdollisimman pitkälti toistensa kanssa, niin sitten vaan kehrää tosiaan tästä toiselle rullalle toisen puolikkaan ja toiselle rullalle toisen puolikkaan. Sitten jos haluaa leikkiä vähän niiden värien kanssa ja niin, että ne värit osuis eri väristen kohtien kanssa paremmin yhteen, niin sitten kehrätään niin toinen puolikas tuosta suoraan yhdelle rullalle. Ja sitten tehdään niin, että katkaistaan tämä toinen puolikas ja halkaistaan lyhyemmiksi osasiksi. Näin. Ja sitten nämä kehrätään sitten toiselle rullalle ja sitten kerrataan nämä kaksi yhteen. Sitten tulee semmoista barberpole-tyyppistä, eli siinä niin hyvin selvästi erottuu säikeiden värit toisistaan. Se niin kietoutuu toistensa ympäri kivasti ne värit. Noin.